Niin, hyvää huomenta ja tervetuloa papin hetkeen tai pikemminkin pappien hetkeen. Me ollaan äitienpäivä sunnuntai Jumalan palveluksen jälkimainingeissa ja ajateltiin pitää tämmönen studeraamiseen painottava papin hetki, koska pappien tehtävä on Agrikolankin mukaan rukoilla, saarnata ja studerata, niin me näytetään tässä nytten monen tapaa, mitenkä jokainen voi studerata. Aamupäivä ollaan rukoiltu ja saarnailtu, niin mikä sen parempaa nytten kuin studerata. Ja tänään se tapahtuu sen Letramix sananmuodostuspelin tahtiin. Täällä on 13 kappale tämmöisiä kirjainnoppia, jossa jokaisella kirjaimella on oma pistemääränsä ja näistä pitäisi muodostaa sanoja ristiin ja rastiin. Meidän kriteerinä on, että näiden sanojen pitäisi jollain tavalla olla perusteltavissa kirkolliseen yhteyteen, raamattuun tai sen yleiseen seurakuntaelämään. Pelataan niin sanottu leikkimielinen kisa 3 kierroksen pituisena ja katsotaan, kumpiko meistä selviää voittajaksi. Mitkäs vahvuudet Suski puoltaa sinun voittoon nyt tässä? No sanoisin, että suuri voiton tahto ja huono häviäminen ja sitten se, että mä olen yhden kerran aikaisemmin tätä peliä pelannut ja Ville varmaan hyvin muistaa, miten siinä kävi. Eli olen tällä hetkellä vielä voittamaton tässä pelissä. Semmoinen täsmennys, että minulla muisti pätkii tuossa yhdessä kohtaa nyt. En hirveän tarkasti muista, miten siinä silloin kävi, mutta jos Suski sanoo näin, niin se varmaan on sillä tavalla. Mutta joo, eiköhän tässä pidemmittä puhetta käydä pelaamaan. Ja, mutta mie kerron kuitenkin ensin nämä minun vahvuudet. Ja pidemmästi en ala luettelemaan, mutta sanotaan sen verran, että toi peli on minun. Ja katsotaan toimiko tiimalasikin vähän eri tavalla minun pelatessa. Joo, Suski, aloita. No niin. Monen 10 sekuntia aikaa jäljellä. Ei tuo kyllä. Ja aika. No niin, no. Tässähän on tietysti 3, 5, 7, 8, 9, 11, 13 ja 14. ja molemmat hyvin perustellusti tähän aiheeseen sopivia. Jeesuksella oli paljon ystäviä, huomia ja niin, tuhkakin mainitaan useampaa kertaa Raamatussa. Eikös huomat ole monet kengät, jotka muun muassa Heini Westerisellä useimmiten jalassaan? Kyllä, totta. No niin, kirjoitit ylös. Kyllä. No niin. Maria oli Joosefin daami. Joo, Jumala on meidän paras tuki ja turva varsinkin ahdingon hetkellä. Raamatussa vilisee varsinkin 3:8 käännöksessä monesti jakeiden alussa ja Jeesus sanoi. Ei näistä nyt enempää muodostu tällä kertaa. Hyvä. Joo, tämä 4 symboli on jokeri, se voi olla mikä tahansa kirjain, mutta pisteet siitä saa vaan, jos se on jossain liitoskohdassa. Eli tässä kohtaa sitä nyt ei lasketa ykköseksi. Mutta katsotaan muuten pisteet. 2, 4, 5, 8,
13, 14, 15 ja 17. Ensimmäisen kierroksen jälkeen edetään varsin tasaisissa merkeissä 17-14. No niin, toinen kierros. Kyllä mä tän jotenkin saan selitettyä. Aika mielenkiintoisia sanoja kyllä muodostuu nyt. Täältä olisi myös tullut tofu, mutta se on ehkä vähän kaukaa. Ja aika. Olkoon siinä. 6, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Eli niin sanottu onnenluku. Kyllä. Ja lohtuahan tietysti tämä usko tuo monessa eri tilanteessa. Ja kyllä siellä Raamatussa monenlaisia lintuja mainitaan, niin tikka menee siinä samassa. NYT nyt. No, tällä kertaa kävi näin. Harmillisesti en keksinyt sitten tuosta D-kirjaimesta uutta 5 pisteen kirjainta, mutta ihan okolta näyttää. 6, 7, 10, 11, 12, 14, 16 ja näppärästi 19. No niin. Ja perusteletko vielä, miten näihin päädyit? No, Raamatun sana tuopi varmasti apua meidän arkeen. Tarvinneeko jaetta perustella, minkä takia otin sen. Ja Jumalan sana on kuin semmonen lämmin ja valaiseva säde meidän elämään. Ja siis on eräs nuotti, joka voidaan virsikirjan lehdiltä löytää, on siis 1 ja siis 2. Niin. Sitten lähtisi ratkaiseva viimeinen kierros. Kyllä, viimeiselle kierrokselle siirrytään Villen aika turvallisen tuntuissa johtoasemassa. Mutta katsotaan, mitä vain voi vielä tapahtua. No niin. Ruotsalaisen on saa heittää uudestaan. Jännästi. Taas aika loppua kohta. No, se ei ehkä mene läpi, mutta ei se haittaa. Ja aika. No niin. Siellä on ehkä, mutta käärö on kirjakääröt. Sopii hyvin. Sitten linnuilla on pesänsä ja on kolonsa. Ketuilla on kolonsa, mutta ihmisen pojalla ei ole mihin päänsä laskee, niin se on tämä pesä. Ja kisu, no. Tää meneekö on vähän läpi? tulkinnanvarainen. No, Menköön menköön tämän kerran.
4, 5, 6, 9, 12, 13, 17, 18, 19, 21. No niin. Raamatussa vilisee monenlaisia käärmeitä ihan luomiskertomuksesta lähtien ja on mahdollista, että yksi niistä on ollut mamba. Nyt sinne muodostui astui alas Tuonelaan. Muokatampas. Alfa on kreikan kielen ensimmäinen kirjain. Minä olen alfa ja omega. Ja aika. Alfa oli hyvä sana. 3, 5, 10, 11, 13, 18 ja 19. Nyt 3 kierroksen jälkeen pistetilanne näyttää seuraavanlaiselta. Tästä voimme päätellä, että tämänkertainen studeeraushetki päättyi Villen voittoon. Suski, miten tässä näin pääsi käymään? No, myönnetään nyt tappio, mutta huomioon, että yksittäiseltä kierrokselta taisi olla suurin pistemäärä minulla, mutta sovitaan, myönnän tappioni ja otetaan ensi kerralla sitten mun peli ja kokeillaan uudestaan. Joo, kyllä tämä sopii. Siinä ja ei siinä mitään, vaikka hän sai yhdeltä kierrokselta nyt ja pelin suurimmat pisteet, mutta erää voitotkin meni minulle 2-1. Siinä oli tällä kertaa paremmin studeerattu.